Minun mielestäni on mukavaa, että voit olla kanssani niin oma itsesi. Minun mielestäni sinä parannat usein muiden ihmisten päivää. Minä pidän siitä, kun kerrot asiasi suoraan. Elikkä Nuisku on tällainen nuorten ihmissuhdekurssi, missä just opetellaan ihmisten kanssa toimeen tulemista ja Siinä nimessäkin on nuorten ihmissuhdekurssi, eli kaikki mitä siihen kuuluu. vuorovaikutustaito, esimerkiksi kuuntelemista ja mielipiteiden ilmaisua. Meillä on kaikkia harjoituksia ja sitten meillä on semmoinen nuiskukirja, johon me tehdään tehtäviä. Ja Suullisia ja ryhmätöitä ja kysytään tosi paljon omaa mielipidettä ja kaikkea. Opetellaan sanomaan rakentavasti mielipidettä, että ei suoraan vaan pamauteta toiselle epäystävällisesti. Ja opetellaan tällaisia sosiaalisia taitoja ja sitten leikitään ja sitten on vähän teoriaa ja kaikkea tällaisia tehtäviä. Mitä mä oon oppinut itästäni? No ehkä miettii just asioita vähän tarkemmin ennen kuin vaikka sanoo, että ei ole niin hätiköityjä vastauksia. Se, että miten mä voin kommunikoida muiden kanssa paremmin, jos mua ärsyttää tai jos joku ärsyttää muissa mua. Musta on tullut paljon parempi kuuntelija. Nämä vaatii tosi paljon sitä, että sä jaksat keskittyä siihen, mitä toinen sanoo. Olen oppinut itsestäni, että mulla on paljon enemmän annettavaa, mitä mä oon ennen tiennyt ja että mä pystyn olemaan avoimempi kuin mitä mä oon tykännyt ajatella ennen.